Hei, ootko sä ysiluokkalainen miettinyt, että haluaisit hakea Oulun Lyseon lukioon? No mäpä vähän esittelen tätä koulua ja kerron, miksi tää meidän koulu olisi sulle just hyvä paikka. Tää Lyseon alkuperäinen rakennus oli tuossa pari vuotta remontissa, mutta nyt ollaan päästy takaisin tähän Kajaanin kadun hienoon uudistettuun rakennukseen. Käydäänpä vähän katsoa näitä tiloja. Tää Ahtisaaren aula on tämmönen viihtyisä paikka, johon oppilaat voi tulla välitunneilla vaikka tekemään kouluhommia tai vaan hengailemaan kavereiden kanssa. Täällä on myös tämmönen pieni keittiö, josta löytyy mikrouuni ja jääkaappi oppilaiden käyttöön, jos tulee nälkä koulupäivän aikana tai ei kouluruoka maistu. Sitten tässä ihan nurkan takana on tämmönen pieni oppilaiden oleskelupaikka, jossa on sohvaa, pöytä ja tuoleja. Täällä voi tehdä vaikka hommia tai muuten vaan tulla kavereiden kanssa hengaamaan. Täällä Lyseolla on tämmöiset opiskelijoille tarkoitetut työtilat, jotka on äänieristetty. Täällä on tosi mukava työrauha ja täällä voi tehdä kaikkea omia hommia. Remontin lisäksi tänne koululle on hankittu esimerkiksi uudet huonekalut, mutta tämän Lyskan rakennuksen vanha tunnelma on kuitenkin saatu säilytettyä. Meillähän on täällä Lyskalla ensi vuonna merkkivuosi. Nimittäin Lyseo täyttää 150 vuotta. Tätä juhlavuotta juhlistamaan meillä on täällä paljon kaiken maailman aktiviteetteja. Meillä on juhlamerchin myymistä. Meillä on ihan iso tällainen Lyseon historiaa juhlistava musiikaalikin. Ja kyllähän siihen 150 vuoteen mahtuu paljon historiallisia merkkihenkilöitä ja paljon muutakin historiaa. Esimerkiksi täältä Lyseolta valmistunut maallemme 3 presidenttiä. Sen ensimmäinen valtionpäämies K.J. Schellberg, talvisodan yli meitä ohjannut ja 4. presidenttimme Kyösti Kallio. Ja tietenkin myös sen 10. presidentti ja nobelisti Martti Ahtisaari, joka menehtyi tässä vastikään. Ja eihän meiltä täältä Lyseosta ole pelkästään presidenttejä valmistunut. Meiltä on valmistunut täältä näiden kauniiden seinien sisältä monenlaista erilaista tavan tallaajaa, kirjailijaa, arkkitehtiä, poliitikkoa, akateemikkoa ja jopa runoilijoita, esimerkkinä Eino Leino, näyttelijöitä, esimerkkinä Ernest Lawson ja säveltäjiä, esimerkkinä Leevi Madetoja. Se on rakennus huokuu historiaa. Oulun suomalainen yksityislyseo perustettiin tähän paikalle vuonna 1874. Se oli aluksi sellainen pikkuinen rakennus vaan, mutta aikojen saatossa sitä on laajennettu aika hirveän paljon. Lyska sijaitsee Oulun keskustassa Ainolan puiston vieressä. Täältä on todella lyhyt matka Valkeaan, tai no ihan minnekään muuallekaan. Pekurin K-markettiin on noin 550 metrin kävelymatka. Tämä meidän Lyseo on todella hyvä paikka sijainniltaan myös. Vähän niin kuin kaikki tiet vie Roomaan, niin kaikki bussit tuo tänne Lyseolle. Täällä Lyseossa sä voit opiskella sitä, mikä sua oikeasti kiinnostaa. Meidän monipuolisen luonnontieteiden valikoiman lisäksi yhteiskuntaopista, uskonnosta ja kenties filosofiastakin kiinnostuneet löytävät varmasti itselleen sopivat kurssit. Matematiikkaa voi meillä opiskella pitkänä, ja jos se ei ihan nappaa, niin me tarjotaan sitä kyllä lyhyenäkin. Koska tällainen Lyseo ei ole virallisesti mikään kielilukio, löytyy meiltä silti todella kattava valikoima erilaisia kieliä. Meillä on kursseja saksan kielestä kiinnostuneille, espanjaa, venäjää, ranskaa, pitkää ja lyhyttä ruotsia sekä englantia että ELL. Näiden lisäksi me ollaan ainoa koulu Pohjois-Suomessa, jossa voi opiskella latinaa. Niin, ja taideaineistakin kiinnostuneille löytyy meidän koulusta varmasti tekemistä. Meillä on mahdollisuus ottaa 16 erilaista kuvataiteen kurssia, jotka käyvät läpi kuvaamataiden erilaisia osa-alueita. Olit sitten kiinnostunut maalaamisesta tai kuvanveistöstä, meidän koululla on just sulle se oikea juttu.
Ei, mutta siis kuka mä oon kertomaan teille meidän koulusta? Annetaan niiden, jotka on ollut täällä pidempään, kertoa koko totuus. Abi, olkaa hyvä. Millainen ilmapiiri Lyseossa? Mun mielestä Lyseossa on tosi paljon semmoista opiskeluorientoitunutta ja ahkeraa porukkaa. Ja täällä on tosi monipuolisesti erilaisia ihmisiä ja jokaiselle löytyy kyllä oman henkistä seuraa täältä. Lyseossa on tosi rauhallinen ilmapiiri ja Lyse on tosi opiskelijoidensa näköinen, että kyllä mä ainakin itse olen löytänyt ihan tosi kivasti kavereita, joiden kanssa viettää koulussa aikaa ja yhdessä vapaa-aikaa. Lyskassa on tosi hyvä ilmapiiri ja jokaiselle löytyy varmasti just se itselle sopiva kaveriporukka. Tämän lisäksi meidän Lyse on aika perinteinen lukija, eli vanhojen tanssit ja penkkarit on varmasti kohokohdat, jotka jää monille mieleen. Tämän lisäksi meillä on vuotuisat huutokilpailut Madeloiden kanssa joka vuosi, joten se on näkemisen arvoinen. Ja jos sä oot kiinnostunut vaihto-opiskelusta, niin meidän koulun Erasmus-projektin kautta sä voit mennä vaihtoon muun muassa Saksaan, Islantiin, Liechtensteiniin, Ranskaan tai vaikkapa Italiaan. Ja nämä oli vain yksiä lukuisista matkustusmahdollisuuksista, mitä sä voit tehdä meidän koulun kautta. Hei, minä olen Mika Aalto, Lyseolukion rehtori. Olen ollut täällä rehtorina jo 14 vuotta. Lyseo on mahtava, upea ja ihana paikka. Toivon mukaan näemme teidätkin ensi vuonna täällä. Tervetuloa siis kaikki tyypilliset lyseolaiset ja ennen kaikkea ne epätyypilliset lyseolaiset.